Miksi me ollaan niin vitun tunnareita? Ei me olla, vaan kenenkaan me ollaan. Rocky, mä oon ihastunut tohon Selmaan. Please, kerro meille jotain positiivista rakkaustarinaa. Mä en voi käsittää sitä, miten mä sut näen ja miten mä meidät näen. Nyt mua ahistaa nähdä sua, kun me ei olla enää mitä me oltiin. Mitä me susta oltiin? Hyviä toisilleen. Haluaisitko sä tulla meille yöksi tänään? Me ollaan hirveä stalkkereita. Jätetään lemmenpari rauhaa. Tää on ihanaa, kun saa vaan jakaa kaikki ajatukset eikä tarvitse sensuroida mitään. Sä oot ihana. Lakaisen portaat, seinät, kaapin, kulma, sohvan, tuolin, jakkaran ja toisen kiinni. Ja sitten minä istun ikkunalaudalla, mietiskelen pääni 6. kertaa punkikysymystä, joka